Hello YouTube, my name is PG, and today I'm going to learn some Finnish together with you guys. I'm not doing this on Duolingo, but I am using an app called Clozemaster. Let's see how it works. So then a sentence comes up, and then I have to guess one of the words of the sentence. I never gave up hope. En koskaan toivoa. I think that's laskeutuu. En koskaan menettänyt toivoa. I'm not as rich as I'd like to be. En ole niin kuin haluaisin. Rikas. En ole niin rikas kuin haluaisin. I use it every day. Käytän sitä joka päivä. Käytän sitä joka päivä. That's what I said. He moves quickly. Hän liikkuu nopeasti. Hän liikkuu nopeasti. You stay there. Sinä jäät sinne. Sinä jäät sinne. My mother is seriously ill. Äitini on vakavasti sairas. Äitini on vakavasti sairas. I'm sure you're very busy. Olen varma, että olet todella kiireinen. Olen varma, että olet todella kiireinen. I decided to tell her that I love him. Puhumista? Päätin kertoa hänelle, että rakastan häntä. I want to get as far away from here as I can. Haluan päästä täältä niin kauas kuin vain voin. Haluan päästä täältä niin kauas kuin vain voin. I heard you were getting married. Kuulin, että olisitte menossa naimisiin. Kuulin, että olisitte menossa naimisiin. That was menettänyt. En koskaan menettänyt toivoa. Menettänyt. Päätin. Päätin kertoa hänelle, että rakastan häntä. So, we're going to the next round. I had not gone far before I met him. En ollut kova pitkälle ennen kuin tapasin hänet. Nope. En ollut ehtinyt pitkälle ennen kuin. These clothes are too small for her. Nämä vaatteet ovat liian pieniä hänelle. Nämä vaatteet ovat liian pieniä hänelle. Tässä on sydämeni. Tässä on sydämeni. I will drive you home. Anna sinulle kyydin kotiin. Yep. Anna sinulle kyydin kotiin. Take some money just in case you need it. Ota vähän rahaa kaiken varalta. Ota vähän rahaa kaiken varalta. Ihanaa nähdä. It's nice to see you. Ihanaa nähdä sua. Ihanaa nähdä sua. You are so great. Olit todella hyvä. Olit todella hyvä.
That's why we're here. Sen me olemme täällä. Sen olo. Nope. Sen takia me olemme täällä. Where were they? Missä he olivat? Missä he olivat? Is there anything you want to tell us? Haluatko kertoa meille jotain? Haluatko kertoa meille jotain? I had not gone far before I met him. En ollut ehtinyt pitkälle ennen kuin tapasin hänet. Jep. Sen takia. Sen takia me olemme täällä. I don't think Tom will ever come back here again. En usko, että Tom tulee enää takaisin tänne. Ikinä. En usko, että Tom tulee enää ikinä takaisin tänne. Is there something we can do? Onko jotain mitä tehdä? Voimme. Onko jotain mitä voimme tehdä? Ole hyvä ja sano vastaan. Ole hyvä ja sano vastaan. Mene pois. Mene pois. Isn't that great? Eikö se ole hienoa? Hienoa. Eikö se ole hienoa? Luulin. Luulin, että se oli totta. Do they exist? Onko? Mietitään? Nope. Onko niitä? Minä teen sen. Minä teen sen. Is there anything you want to tell me? Onko jotain, jonka? Onko jotain, jonka haluat kertoa minulle? Tiedätkö? Tiedätkö sinä, kuka se on? Onko niitä? Onko niitä? Like two more rounds, and then we're gonna end the video. What else could it be? Mitä muuta se voisi olla? Mitä muuta se voisi olla? You have to take this. Sinun täytyy ottaa tämä. Sinun täytyy ottaa tämä. Tämä mies on kuollut. Tämä mies on kuollut. Oletko varma, että olet kunnossa? Oletko varma, että olet kunnossa? We're not seeing each other anymore. Emme ole enää yhdessä. Emme ole enää yhdessä. Tom piti myös siitä. Tom piti myös siitä. If you want that, you can have it. Jos haluat tuon. Jos haluat tuon, voit saada sen. Rakastan sinua. Rakastan sinua. En usko sen totta. Sen olevan. En usko sen olevan totta. I've been there once. Olen ollut siellä kerran. Olen ollut siellä kerran. All right, 10 out of 10. One more round. Tämä on tyttö. This is a girl. Tämä on tyttö. What's going on? Mitä täällä oikein tapahtuu? Mitä täällä oikein tapahtuu? I'll be right back. Tulen heti takaisin. Tulen heti takaisin. That's why I'm here.
Siksi olen täällä. Siksi olen täällä. There is a madam here. Täällä on rouva. Täällä on rouva. Where would you like to go? Mihin sinä haluat mennä? Mihin sinä haluat mennä? We ought to leave now. Meidän pitäisi lähteä. Meidän pitäisi lähteä nyt. Tom does it all the time. Tom tekee niin koko ajan. Tom tekee niin koko ajan. I think you're right. Minusta sinä olet oikeassa. Minusta sinä olet oikeassa. To say is one thing and to do is quite another. Sanoa yksi asia ja tehdä aivan toinen. Sanoa yksi asia ja tehdä aivan toinen. All right, so that's it. I think I did pretty well. Well, that was the video. I hope you guys like it. See you next time. Bye-bye.